Kuuntelet Pelaaja-podcastia. Podcast peleistä kiinnostuneille. Episodi 2. Roolit ja pelit. No niin, tervetuloa Pelaaja-podcast jaksoon numero 2. Tänään on pääaiheenamme roolipelit. Myös jonkin verran ehkä uutisista keskustellaan, jonkinlaisesta pelisarjan uutuusosasta, kenties spekulointia, kun sellainen juuri tuossa julkistettiin. Mutta, heitetään tässä pienet esittelyt alkuun. Jos kaikki vaikka sanoo aluksi ihan vaan terve tai jotain, niin sanokaa moi. Sasukeruffi, terve. Rivu täällä, terve. Mikke 95 täällä, terve. Morovapa täällä. Oselo täällä, moi. Arkki Moangi, tervepä terve. Lord Salor, hyvää iltapäivää. No niin, ja puheenjohtajan roolissa Demppa, kuten viime jaksossa. Sitten jos hieman syvällisemmin kerrotaan ehkä roolipelihistoriaa ja niin edespäin, niin viime kästissä oli mukana Lord Zalor. Kerroppas jotain roolipelihistoriastasi. Joo, no roolipelit sinänsä lähellä sydäntä ollut aina, että pidin aina niinku lempigenrenäni, kunnes tajusin, etten koskaan pääse roolipeliä läpi, paitsi Pokemoni, joka on todella hyvä peli. Sitten aina uusin roolipelijulkaisu ei tullutkaan enää ostettua, kun edellistä ei päässyt läpi, ja ne on nyt jäänyt vähän taka-alalle. Final Fantasy 12 ja Kingdom Hearts 2 lähinnä nyt tarkoitus vetää jossain vaiheessa läpi, ja Mass Effect 1. Siinäpä ne. Alright, mikäs on sulla semmonen ensimmäinen roolipelikokemus, mitä muistat? Oisko ollut Pokemon joku näistä? Luultavasti. Tai Final Fantasy 12 Revenant Wings. Jotain tällaista. Alright. Siirrytäänpä sitten Rifuun. Mites teikäläisen roolipelihistoria, ekat roolipelit? No mä oon aloittanut ihan pelaamiseni roolipelillä, kun ensimmäinen peli mitä pelasin koskaan oli Pokemon Blue, jonka mä kyllä laskisin roolipeliksi. Ja oon aika paljon muitakin roolipelejä siitä lähtien pelannut, että jokaista Pokemonia, sitten tätä Xenobladea tullut viime aikoina pelattua. Ja kuten myös Mass Effectia, että mä kyllä pelaan kaikenlaisia roolipelejä, että en oo en katso niin kapeasti niitä roolipelejä, että vaan yhdenlaiset pelit olisi niitä, että kaikki kelpaa. Alright. Mitenkäs moro mopo? No, jos nyt tästä alkupään roolipeleistä lähdetään, niin kai se omasta mielestäni on Pokemon, joka tuli 6-vuotiaana kehiin. Ja kyllä niinku yleisesti ottaen suurin osa roolipeleistä menee, varsinkin nämä kaikki Skifi-aiheiset mässyt ja Deus Ex ainakin pitäisi tulla tässä joulun alla. No. Hyvä homma. Sitten siirrytään uusiin puhujiin, joita ei viime kästissä näkynytkään, niin Sasuke Luffy, kerroppas hieman roolipelihistoriastasi ja boardihistoriastasi, mikäli haluat avautua. No joo, roolipelejä ei ole oikein tullut pelailtua, mutta ainakin Elder Scrolls 3 on tullut jonkun verran pelailtua. Ehkä ainoa semmonen oikein roolipeli. Mutta sitten semmosia vähän sekaalaisia, että onko se nyt roolipeli vai ei. No niistä voidaan sitten keskustella,
että mikä se roolipeli onkaan. Mutta Mikke 95, kerroppa jotain itsestäsi. No jos nyt niistä roolipeleistä tai tuosta boardihistoriasta sanon vaikka kaksi siitä, niin boardeille liityin tuossa maaliskuussa. Ja sitten siitä asti on siellä ollut. En mitenkään hirveän aktiivinen, mutta kuitenkin. Sitten niihin roolipeleihin, niin varmaan ihan eka roolipeli, mitä mä oli joku Pokemon tai joku. Ja sitten Lord of the Rings The Third Age. Sitten tää viimeisimpiä roolipelejä, tai sellaisia tässä Pleikka 3, mitä mä oon pelannut, Dragon Age, Falloutit ja tällaiset. Et niitä ja Deus Exa ja näitä. Sitten jotain muita, nyt en kaikkia muista. Suht kohta paljon. Joo, alright. Sitten siirrytään meikäläisen mentoriin, eli ihmiseen, joka on minut tutustuttanut roolipeleihin, Arkkimaagi. Joo, eli ensimmäinen roolipeli varmaan joskus tyyliin vuonna 1993 Valhalla. Rogue-tyylinen dungeon hack-systeemi. Ja sen jälkeen ehkä Baldur's Gate oli silloin aikanaan semmoinen, mikä niin lopullisesti tykästytti roolipeligenreen, että mikä on edelleen yksi lempipeleistä. Ja Boardin historiasta sen verran, että taisin tänään rekisteröity, että sen pitempää ei ole sitä. Joo, vähän tuoreempaa boardilaista. Tosiaan tää on kaikille avoin, ketkä käy rekisteröitymässä pelaajalehti.comiin, niin jos kiinnostaa osallistua keskusteluihin, niin sinne vaan boardeille kirjoittaa. Sitten viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, boardien poliittisesti korrektein Oselot. Moikka moi, no pelaajan Lehenka ja Siunkaahan kävi niin, että lehteä, sitä mä oon ihan alusta asti lukenut ja tilannut sitä ehkä 5. ja sitten 2006 vuodesta asti on tuolla itse sivustolla ollut, että vanhallakin ei vähän aikaa olla, mutta että aika koko ajan tällä aiemmalla ja sitten nyt tällä uudella saanut kai jonkunlaisen legendastatuksen, kuten NK tai nämä ehkä on sanonut, että kunniakasta, mutta että silleen. Mut sitten noista RPGistä, jos puhutaan, niin ensimmäinen tulee joku PC:n vanhemmat mieleen, joku, no ei ihan vaan, mutta joku Jagged Alliance ja Fallout ja Diablokin ja sitten Baldur's Gate, niin kuin mainittiin jo, että niissä, mutta Fallouttihan se on se semmonen niinkö noista vanhoista klassikoista se kovin itelle, etenkin Fallout 2, ja sitten kyllä sitten Game Boylla on tullut silloin tällöin Pokemonia hakattuu paljon ja muita tällaisia, ja sitten nykyään uudemmista, niin ihan helposti niinku BioWarein Mass Effectit on semmonen kovin juttu tällä hetkellä, vaikka sitten on näitä vähän uukempiakin ja muita, mutta näin. Japanilaista ei ole koskaan iskenyt, länsimaalaista aina. Alright. Omasta roolipelihistoriasta sen verran, että tosiaan ensimmäinen roolipeli, kunnollinen roolipeli, mitä mä muistan pelanneeni, oli Baldur's Gate, nimenomaan tämän Arkkimaagin kämpillä se tuli tutuksi. Mä olin silloin ehkä varmaan 10-vuotias tai jotain. Siinä ei ollut englantikaan ihan täysin hallussa, mutta kiitos kaikkien jännien pelien, niin olen oppinut englantia varmaan parhaiten sitä kautta. Baldur's Gatea sitten, eipä siinä kummempia. Siinä oikeastaan se, mikä aloitti roolipeli-innostuksen. Forgotten Realms on siitä lähtien ollut hyvin lähellä sydäntä. Ja se sitten oli siinä. Hyvä homma. Jatketaan eteenpäin. Jatketaan siis uutisaiheisiin. Eli meillä nyt ei erityisesti taida olla roolipeliuutisia tässä. Me jonkin verran käytiin sitä Mass Effect 3 hommosta. Mass Effect 3 hommaa käytiin läpi viime kästissä, mutta yksi semmonen suurempi julkistus, mikä tuossa on nyt tullut, niin Grand Theft Auto 5 julkaistaan joskus.
Onko siitä mitään mietteitä, spekulaatioita? No, innollahan odotetaan tietenkin, se on GTA, ja etenkin sitten kun nyt on tullut huhuja, että se olisi Los Angelesi, vai miten se nyt oli jo sinne sijoittuu, niin kyllä se silloin kelepaa aika hyvinkin, jos se silleen olisi. Mutta että toivotaan, että se on enemmän San Andreas kuin 4. Silloin mä oon jo tyytyväinen. Joo, se olisi ihan mukavaa, jos siinä olisi semmosia roolipelimäisiä elementtejä, niin kuin San Andreaksesta löytyi. Onko julkaisupäivästä, tai siis vuodesta edes mitään tietoa? Ei ole mitään hajua vielä, siitä on se traileri tulossa vasta tuossa noin, niin sit selvii ehkä vähän enemmän jotain. Mietin vaan, että onko ikää kuin julkaisee. Niin. Oho. Niin mun oli tarkoitus nyt taas käydä tää tuossa aikaisemmin läpi, mutta minkäs ikäistä tämä meidän kästiporukkamme on tällä hetkellä? Itsehän olen 24. Mites Sasuke? 13-vuotias pikkupoika. Drifu? 15. Mikke 95. 15. Moro Mopo. No 15 tässä ollaan ja kohta se... Lord Zalor. 16,5. Alright. Entä Oselot? Ihan kohta 20. Ja Arkkimaagi. Näköjään vanhuksena 28. No niin, hyvä homma. Mitä mä jotenkin kuvittelin, että Oselotkin on vanhempi. Perhana sentään. No hyvä homma, kato. Näin se menee, kato. Mä oon sen verran kaoottinen ihminen, että menee ihan miten sattuu nämä aiheet. Mutta joka tapauksessa me jäätiin siihen GTA 5. Oliko siitä nyt vielä jotain sanottavaa? Mä yritän tässä katsoa, että löytyykö täältä pelaajalehti.comin hienosta uutisesta mitään jännää. No sehän siinä oli, että siinä olisi monta pelihahmoa siinä peliaikana, niin se olisi ihan hyvä uudistus kylläkin, jos se tulee tosissaan. Se olisi kiva, että sitä niitä grafiikoita, kun GTA 4 vaan muistan, että ne jotenkin oli hirveän rososet ne grafiikat. Niitä olisi kiva, mutta sehän nyt varmaan ihan itsestäänselvyys melkeinpä. Voisi tehdä tällaisen amatöörilause heittää ja sanoisin, että niin, jos siitä nyt toi cheatit lähtes, kun muistaakseni ainakin Serkuilla oli tossa GT4 aina cheatit käytössä, että sai joku helikopteri käskele niin jollain, tai junarata tai sellaista. Sehän on osa sitä itse peliä. GTA:ssa on aina ollut KD. Niitä on pakko käyttää. No niin, mutta pitäis olla joku sekin oli kai jossain tarinamoodissa, että niin veti tarinaa sitten. Että olis sellainen freeride-pelitila. Mut kyllä ne koodit GTA:han kuuluu. Niinpä. Juu, sais olla vaan sellaiset niinku tossa San Andreasissa, että kun tuossa GTA 4 oli jotenkin niin... tai siinä olisi saanut olla jotenkin paremmat ne, että olisi saanut kunnolla pyöriä siellä kaupungilla ilman mitään poliiseja ja tällaista. Olisi ollut kivempi tällä, että toivottavasti tää GTA 5 tulisi sellaiset cheatit. Eikö siinä saanut poliisit pois? Sai, mutta niitä, tai ne sai sillain niinku, aina kun ne tuli, niin sä sait sen jälkeen kytkettyä ne pois. Mut sä et saanut sillä, että niitä ei tullut ollenkaan niinku San Andreasissa. Sellainen totaalinen free play, että niinku tila, ei tarinaa, vaan että niinku talot hajoaa ja sinkoja ja muuta tällaista niinku. En tiedä, hirveä työ ois varmaan, mutta se ois jees. Se nykyäänkin saa, jos on monen vuoden kehitys, niin totta kai saakin sen pelimoottoreilla tehtyä, mutta se on vasta aika monen vuoden odotus siihen. Niin, luuletteko, että tulee vielä nykykonsoli sukupolveen? No, kyllä mä luulen, että tässä tulee vielä. Tämän sukupolven joutsenlaulu ehkä. Silleen. Mä luulen, että se on silleen, että se voi mahdollisesti tulla tälle sukupolvelle, mutta sitten se tulee myös niinku käännökset uudelle sukupolvelle. Se on mahdollista. Mä sanoisin, että niin kompassi Oselotin lause, että niinhän tapahtui muun muassa Uncharted 1 kanssa, että sekin tehtiin tolle PlayStation 2:llekin alun perin, muistaakseni. Tää? Siis eiks Uncharted 2 tehty aluksi PlayStation 1:lle? Eiku 2:lle? No niin, nyt tulee tällaisia se uisepityksiä. Se tehtiin PlayStation 2:lle alun perin ja käännettiin siitä PlayStation 3:lle. Oman muistini mukaan. Ei. Kyllähän se tehtiin ihan julkaisupeliksi PS3:lle. Niin. Toi GTA 5 voi olla myös sellainen, että se saattaisi Xbox 702
720 julkaisupeli voisi ihan hyvin olla. Tai Wii U:n. Niinpä. Niin, mutta kyllä mä ainakin veikkasin, että jos se olisi yksinoikeus, niin silloin se tulisi. Mutta en mä usko, että multiplatteri tulisi julkaisupeliksi. Miksei? Miksei voisi tulla? No, eikö se ole edes tullut niin? No siis silloin pitäisi tulla varmaan konsolit aika yhtä aikaa, nimittäin jos Pleikkari 3:lle tulisi peli ja sitten 720, niin kummat ihmiset ostaa, niin sitä voi miettiä. Niin, uusi konsoli vai vanhalle? Ne on heikompi. Jees. Mutta niin toivotaan, että tulee tosiaan jotain vähän suurempaakin ilmoa ala San Andreas. Mutta jos siirrytään vaikka tuohon viikon aiheeseen, eli roolipeleihin, että mikä on roolipeli, kun San Andreaksessakin oli jonkin verran näitä roolipelielementtejä, mutta tekeekö sitten statsit roolipelin vai minkä tekee? Niin mä yritän nyt tässä kaivaa sitten mun typerää tekstiäni täältä. Niin, elikkä aloitellaan tässä nyt tätä viikon aihetta, niin mä nyt pölötän tässä hetken aikaa tätä mun typerää tekstiäni. Elikkä nää kuka aina alkaa puhumaan vai ihan miten vaan kuka haluaa alkaa puhumaan sitten? No periaatteessa jos on sanottavaa, niin sitten saa sanoa. Tosiaan useimmiten ajatellaan, että tarvitaan inventoria ja tarkempia taitoja ja lootin keräilyä. Tätä ollaan pidetty olennaisina asioina roolipeleissä. Mutta mitäs jos mä sanoisinkin, että roolipeleissä ei tarvita mitään muuta kuin valintoja. Elikkä valinnathan määrää hahmon, millä pelataan niinku sen roolin. Ja kun valittee tiettyjä asioita eri keskusteluissa esimerkiksi, niin se muokkaa sitä hahmon luonnetta, ja sehän on silloin roolin pelaamista. Voidaan sanoa, että suurin osa, tai oikeastaan kaikki pelit, on tietynlaisessa mielessä roolipelaamista, koska siinä pelataan jollain hahmolla. Se on roolin pelaamista ikään niin kuin, mutta mikä kuuluu RPG-genreen sitten, että se onkin sitten toinen asia. Tosi moni on valittanut tästä Mass Effect 2 muutoshommista, kuinka ei ollut kiva juttu, että poistettiin inventory ja skillisysteemi meni ihan huonoksi. Mutta onko se sitten niin oleellista? No ei mun mielestä ainakaan. Mun mielestä just ne valinnat tekee sen roolipelin. Mun mielestä roolipelissä on se tärkeintä, että pystyy niitä ominaisuuksia muokkailla. Joo, mä sanoisin niinku itse, että on tavallaan 2 semmoista pääkategoriaa roolipeleissä, että on niinku nämä perusroolipelit, missä vaikutetaan tarinaan tai vaikutetaan niinku siihen hahmoon tai muiden hahmojen käyttäytymiseen sun omaa hahmoa kohtaan. Ja sitten on taas toimintaroolipelit tai action-roolipelit, mitä haluaakaan käyttää. No toisena voi sanoa taisteluroolipelit, niin kuin mun mielestä aika hyvin kuvastaa sitä, että näissä taisteluroolipeleissä valitaan sitten se rooli taistelussa, että mitä tehdään taistelussa. Ja tähän mun mielestä sopii aika hyvin suurin osa, ellei jopa kaikki japanilaiset ropet, koska eihän esimerkiksi Final Fantasy 12 tai White Knight Chroniclesissa pääse millään tavalla muuttaa niitä hahmoja tai hahmojen luonnetta tai vaikuttaa ylipäätänsä siihen tarinaan, että se on vain ja ainoastaan taistelua taistelun perään. Että niinku, nämä ei ole niin sanottuja kunnon roolipelejä, vaan nämä on toimintaroolipelejä. Voiko missään Final Fantasyssa vaikuttaa tarinaan? No siis esimerkiksi Seiskassa mä muistelisin, että on jotain hyvin pikkuruisia asioita, mitä pystyy valita, mutta ei se niinku vaikuta oikeasti mihinkään. Toisin sanoen voisin sanoa, että Battlefieldin ja Modern Warfarein monin pelit, jossa voi valita perkkejä, valita aseita,
mitä käyttää, miten taistelee, niin ne on ihan yhtä paljon roolipelaamista kuin Final Fantasy tai White Knight Chroniclesit tai jopa World of Warcraft. Se ei hirveästi ero siitä. Joo, no mä laskisin roolipelin ja niinku räiskinnän eroon siihen, että niinku roolipelissä sä et pärjää siinä mitenkään, jos sä vaan niinku et niinku grindaa välillä ja näin. Ja se on niinku tärkeetä se expo, mutta jos on Modern Warfareissa sä voit vaan mennä ja ampua ja vaikka ykköslevelillä, niin sä voit hyvinkin pärjätä. Että se on tietenkin. Ja tietysti japanilaisiahan jopa on haukuttu puzzle-peleiksi, koska niissähän se itse taktikointikin on semmoista. Taistelu on niinku taktikointia sinänsä, että siinä se on aika toisenlaista kuin länsimaissa sinänsä. Ja muutenkin se, että kun siinä se on vaan pelkkää statsien hiomista sekä sitten sitä mätkimistä, jossa sitten mennään keskusteluihin, mutta niissä keskusteluissa ei pahemmin voi tehdä mitään. Että sehän on niinku enemmän puzzle-peli. Vähän niinku Professor Laytoni on DS:llä niin aika sinänsä melkein samanlainen, mutta sit puuttuu vaan se taistelu. Että tuohon Lord Salori kommenttiin vielä sen verran, että niin, kyllähän näissä joissakin tai siis roolipeleissä pystyy ihan räiskivälläkin pärjätä. Tai ainakin mitä näitä nettikirjoitteluja. Niin no siis voi. Dempan videoita oli katsonut ja ainakin tuossa Deus Exissä hyvin pärjää. Joo, mutta sitten uusinkin Deus Ex, niin se onko se nyt mikä, enemmän sun seikkailu hiiviskelypeli melkein paljon. Ei se, niin ei ehkä roolipeliksi ihan, en laskisi itse. Jep. Kyllä se nyt silleen periaatteessa, kun siinä on ne valintoja ja sitten niitä, että voi hahmoa kehittää, niin kyllä se nyt periaatteessa voi luokitella. Joo, siis kyllähän tämä tuoreen Deus Ex on ehdottomasti roolipeli, koska siinä voi vaikuttaa siihen, että mitä muut hahmot ajattelee susta. Ja siinä voi olla joko hirvittävä mulkku tai sitten niinku ystävällinen ihmisiä kohtaan. Joo. Että tässä niinku dialogin kautta pystyy vaikuttaa siihen, mutta mitä mä itsekin olen todennut, kun siellä on mennyt lahtaa kaikki siviileitä, niin ei se tekojen kautta sitten taas tässä oikeastaan heijastu siihen, että ihan normaalisti sen pääsee silti läpi. Mutta olisiko Infamous vaikka sitten tällä ajattelulla roolipeli? Melkeinpä. Siinä on vaan se, että siinä ei Infamouksessa ei kuitenkaan pysty keskustelemaan silleen, että siinä keskustelu on pienessä osassa pääasiassa sitä vaan, että juokset ja hakkaat. No niin. Tuohon Infamoukseen, että niin kyllähän siinä sai tarina ainakin päättää, jotka nyt näiden ainakin Mikke 95 kommenttien mukaan pitäisi laskea yhden roolipeliksi. Joo, no sitten taas ehkä jos niinku hahmon luonteeseen tai siihen käyttäytymiseen, tai miten muut hahmot käyttäytyy sua kohtaan, jos siihen ei pysty kunnolla vaikuttaa, niin silloinhan se on vaan haarautuva tarina periaatteessa, seikkailupeli, koska jos niinku Infamousissa on 2 erilaista loppua, hyvä tai paha, mutta sitten niinku ei varsinaisesti muuta vaikutusta niinku siihen ole, niinku, että se on yksi tai toinen, niinku 2 vaihtoehtoa. Niin se ei taas niinku mene mun mielestä ihan roolipelistä läpi sitten. No ainakin tuossa ensimmäisessä Infamouksessa, siinähän sai näitä niin mitä liian rahaa siihen. Ja sit niillähän pystyy ostamaan kaikenlaisia uusia iskuja ja tällaista. Ja sit nää sivukuesti tehtävät, kautta questit auttoi niin siihen päätelmän tekemisessä. Niin, mutta siis ei Infamous roolipeli ole, en mä sitä tarkoita, mutta siis en oo pelannut tuota Deus Exää, mutta siis ei niinku jotenkin sovi päähän niinku mitä on nähnyt videoita ja näin, että se olisi niinku roolipeli, mutta en oo pelannut, pelaamatta paras. Joo, omasta mielestä niin länsimaalaisesta, kun japanisesta mä en nyt todellakaan pahemmin tiedä, mutta länsimaalaisesta mä pystyn itse jakamaan aika hyvin 2 lajiin. Se on se klassinen, ja klassinen on just Fallout, Baldur's Gate, Jagged Alliance, Diablo, mitä näitä nyt kaikkea on semmosia just ylhäältäpäin kuvattu niinku taktinen sinänsä naksuttelu, jossa on hulluna väliä tietysti statseilla, lootilla ja näin. Ja sitten on tää nykyiset, joka on just Mass Effectit ja
muut, niin kuin Deus Exekin tavallaan tää uusi, niin, ja Fallout 3 ja New Vegas ja näin, että siinä enemmän on sillä toiminnalla tavallaan väliä, sekä sitten siinä ei niin paljon sitä statseilla niin kuin häsläämistä, eikä luuttiakaan niin hulluna, mutta tietenkin tulee poikkeustapauksia niin kuin Dragon Age Origins, mutta sehän onkin ihan tahallisesti niin kuin Baldur's Gate jatkoa tavallaan. Tähän Ocelotin kommenttiin vielä se, että niin, sitä soin viimekästissä tuolta Debbalta, niin onko tuo Minecraft sitten noilla perusteella sinun mielestäsi roolipeli vaiko ei? Minecrafthän ei ole missään tapauksessa roolipeli, ainakaan vielä tällä hetkellä, koska no siis sanotaan, että Minecraft on roolipeli, jos siitä tekee sellaisen, koska niin kuin useimmat mörpit, niin ei ne ole pelillisesti roolipelejä, muuta kuin taisteluroolipelejä. Minecraft ei ole edes taisteluroolipeli, koska siinä ei voi valita roolia, että miten taistelee. Siinä ei ole minkäänlaisia skillejä, mitä voi valita. Mutta sitten taas, jos pelaa monin pelinä Minecraftia, niin siitä voi tehdä roolipelin niin kuin tekemällä omia hahmoja ja eläytymällä niin kuin fantasiamaailmaan. Silloin se on roolipeli, mutta ei tosiaan pelillisesti, niin automaattisesti ei ole missään tapauksessa roolipeli. Samalla tavalla kuin WoW. WoWissa tietenkin on vähän vaihtelee, miten se ottaa, mutta sitten tietenkin, että se on MMO, niin se muokkaa sitä heti silleen, se on täysin oma asiansa MMOt ja nämä yksin pelattavat, mutta sitten Minecraftista, niin sehän sinänsä on aika samanlainen, tai sama niinku tai semmoisen niinku laatikkoa itse kuin Harvest Moonit ja sinänsä Animal Crossing ja tällaiset elämäpelit, jossa pääasia on se vaan, että just jotain peltoa kuokit tai jotain muuta sellaista. Että se on vaan elämäpeli, voisiko sanoa, tai jonkunlainen semmonen. Miten sitten muuten logittelettekö te esimerkiksi tuon Dead Islandin roolipeliksi? Jaa. Arkkimaagilla oli vissiin jotain sanottavaa tuossa aikaisemmin. Joo, siis sitä vaan tässä, että kun mietitäänkö tässä sitä, että mitä itse roolipelisana tarkoittaa, vai sitä, mikä sillä roolipeli-sanalle on annettu, niin kuin, tai mikä klassisesti käsitetään roolipelinä tai tietokoneen roolipelinä, että mitäs mun piti nyt sanokaan. Täytyy vähän miettiä tässä, että mä unohdin, mitä mun piti sanoa. Tässähän niinku mietitään tietenkin sitä videopelejä kautta tietokonepelejä, eikä sitä niinkö Dungeons and Dragonsia, että tietenkinhän se tulee sieltä se sana, että se on siellä niinkö, mutta enemmän ajatellaan sitä just videopelihommaa. Joo, niin siis totta kai ainoa oikea roolipeli, niin kuin täällä Boardeilla on Shintakin ilmoittanut, niin pen and paper, siis paperikynä roolipelit, ehkä larppauskin osittain, niin nämä on ainoita oikeita roolipelimuotoja, koska siinä on vain ja ainoastaan mielikuvitusrajana ja sitten tietenkin säännöt siinä ympärillä, mutta tosiaan puhutaan videopeleistä, niin tässä mietitään, että mikä sitten sopii videopeli kautta tietokonepelimaailmassa tähän roolipeligenreen. Niin, no minun mielestä, jos mä mietin, että mikä mulle on roolipeli, niin esimerkiksi tuosta sitä sanasta itse, niin mulle se on, että kun valitaan niin se itse hahmo ja tehdään se hahmo, niin silloin se on mulle roolipeli. Elikkä role playing game. Ja mä oon siitä samaa mieltä, että mun mielestä ainakin tietokoneen roolipeliin nimenomaan kuuluu oman hahmon tekeminen ja mun mielestä myös inventaario ja tällainen. Ja niin myös niin kuin, vanhoissa tai vanhemmissa tietokoneen roolipeleissä sitä nyt ei ollut, mutta niin kuin uudemmissa justiinsa tommoinen keskustelu tai keskusteluun vaikuttaminen sun muu. Ne on kyllä mun mielestä ainakin ne 3 asiaa, mitä nykyään pitäisi kyllä olla roolipelissä. Niin, tai mähän just sanoin, että mun mielestä toi klassisessa on just tää, että tehdään se hahmo, luuttia paljon, ja sitten tietenkin on keskustelu, ja sitten kun se on muuttunut tietenkin, koska pelitapa on muuttunut paljon, niin nykyään sitten se on semmoista enemmän, keskitytään toimintaan, ja sitten keskustelu tietenkin on se niin melkeinpä nykyään pääasia. Ainakin niin Mass Effecteissa, niin ei se todellakaan taistelulla niin paljon väliä kuin keskustelulla, että se on se kaikki kaikessa. Joo, siis itse mä nyt esimerkiksi Mass Effectista, niin
No kakkosta mä nyt en edes pidä roolipelinä oikeastaan. Et ehkä kun on sen verran vanha tässä, niin, tullut, on se niinku klassinen roolipeli, niin semmoinen, mitä nyt pitää niinku roolipelinä, että ehkä pitäisi, no joo, no. Joo, se on se tavallaan mitä, niin omasta mielestä se just esim. Joku Baldur's Gate, niin se on niinkö, jos pitäisi katsoa jostain sanakihistä, musta se on sellainen niinkö kunnollinen, mutta tietenkin välillä tulee just tämän tapaisia niinkö esim. Witcherit uudemmista ja Dragon Ageit, paitsi Dragon Age 2 on taas vähän niinku Mass Effect 2, niin enemmän semmonen, miksi se nyt luokitteleekaan. Joo, no mutta ei sitä voi kieltää, että Mass Effect 2 olisi roolipeli. Täällä niin kuin Angel of Death esimerkiksi sanoo, että 2 roolia pelattavaksi, Renegade tai Paragon, ja roolihahmojakaan ei ole kuin 1, Commander Shepard. Mutta siis tässä nimenomaan se pointti, että siitä hahmosta voi tehdä omanlaisensa. Se ei ole vaan kaksi tiettyä suuntaa, mihin voi mennä, vaan sitä voi muokata hyvin omanlaisekseen ja niin kuin luonnetta muuttaa, että se ei ole vaan hyvä vai paha. Ja se on nimenomaan roolin pelaamista. Ja niin. Se just, että Mass Effectissäkin ei todellakaan ole se, että on vaan hyvä ja paha, vaan se on just enemmän niinkö ne päätökset on semmosia niinkö, miten itse näkee hyväksi tai muutenkin, niin esim. Mass Effect 1, joka on just omasta mielestä paljon kovempi, niin senkin just kun 4 on vetänyt läpi, niin mulla ikinä ei ollut sama hahmo. Silläkin just tietenkin, että onko se nainen vai mies, se Shepard on paljon väliä, mutta sekin, että onko se joku kusipää vai onko se joku tosi kiltti, joka ei tapa ketään, niin se aika paljon muokkaa sitä, millainen sun sitten pelistä tulee. Joo, ei se ole läheskään niin mustavalkoinen niin kuin joku Infamous, että siinä on vaan se hyvä ja paha, että tuossa on niin kuin aika paljon välimuotoja sillä. Eikä se Renegadekään nyt pakosti ole niin kuin paha, vaan että se vaan niin kuin ajattelee eri tavalla. Niin kuin, että eri asiat tärkeysjärjestykseen Renegadella. Yleensä Renegade on sitä, että ajattelee vain itseään. Niin, tai ihmisiä. No, täällä tosiaan miettii täällä, mikä on roolipeliketjussa Angel of Death vielä. Tätä kun mä mainitsin, että seikkailupeliä ja roolipelien raja on hyvin heikko, niin sanoo, että modernin RPG-termin yksi suuri ongelma. Mutta se justiinsa, että Infamous 2 viivaa mitä mennä seikkailupeli, mutta Mass Effect 2, niin se ei ole niin yksinkertaista. Ja varsinkaan Dragon Ageissa, niin siinäkin on haaroja. Siinä ei ole vaan 2 tiettyä asiaa, mitä voi tehdä. Jos on se vähän tyhmä, jos kaikki roolipelit olisi, että jos Infamousinkin nyt luokittelisi roolipeliksi, että kaikki olisi se, että on 2 eri vaihtoehtoa. Kun niin kuin just mainitsit, kun se on se Mass Effect, kun siinä on niin paljon niitä erilaisia. Sitten tuollahan ketjussa on puhuttu muun muassa, että onko MV2 tai Black Opsit jne. Kaikki tämmöiset, onko nekin, koska niissä nettipelissä on hahmon muokkausta tai skillien näin. Niin sinänsä sieltähän se on otettu, mutta ei se tee sitten pelistä sinänsä, koska siinä on pelkästään se hahmon muokkaus tavalla, että siinä ei juonellisesti ja muuta ei voi keskustella tai muuta. Niin. Mä itse justiinsa nytten pysyn omien sanojeni takana ja sanon, että Modern Warfare ja Battlefield ovat kumpikin toiminta- tai taisteluroolipelejä, koska se rooli siinä taistelussa, niin kuin ammuskelussa, sekään ei ole vaan yksi asia, mitä voi tehdä, vaan siellä voi tehdä omanlaisensa hahmon siitä, joten tämän perusteella mä sanon, että ne on toimintaroolipelejä. Tavallaan, mutta... Niin Mä sanoisin, että niin toimintamausteella varustettuja, tai siis roolipeli-mausteella varustettuja toimintapelejä, mutta en mä ehkä ihan sanoisi kumminkaan roolipeleiksi niitä. Jep, just että ne on niinkö pieniä palasia otettu. Vähän niin kuin just San Andreas, siis ei se ole todellakaan mikään RPG tai silleen, että se on vaan otettu se tietyt elementit, eli hahmon muokkaus. Ei se, ja semmoisia jotain pieniä muita juttuja, mutta se ei tee siitä pelistä automaattisesti. Elikkä... Niin siis olin sanomassa sellaista asiaa, että mikä sitten
mikä sitten erottaa Modern Warfarein vaikkapa World of Warcraftista? Okei, WoWissa on tehtäviä, mitä voi tehdä, mutta tuskinpa niitäkään tehdään monella eri tapaa vai mitenkä. Siinä on vaan skillejä, mitä valitaan ja sitten mennään tappaa vihollisia. No siis... ainakin hahmo kehitys. Miten se eroo sitten? Jos mä otan tästä niin, kyllähän hahmon kehityskin on siis näissä nykyisissä FPSissä. WoWissahan ihan faktionit ja tämmösiä, että onko se kuin suosiossa niille tehtäviä ja kaikkea. Siis siinähän ajan kanssa on kuitenkin aika paljon muuttunut. Ei kaikki tehtävät ei todellakaan sitä, että tapaa 100 sikaa ja saat sitten tän jonkun. Joo. Että siis siinähän on vaikka mitä, ja sitten kun ajattelee vaikka sitä MMO-puolta, eli sitä, että mennään joukolla hakkaamaan jotain isoa, vaikka muumiota tai muuta, niin sekin on, se on vähän vaikea sanoa, mitä se on, mutta sekin on, WoWihan on niinku toimintaa pääasiassa vaan. Kyllä MMOissa, niin kun, siinä kumminkin, varsinkin jos pelaa niin kuin isolla porukalla, niin siinä pelataan kumminkin niin kuin tiettyä roolia. Niinku, sä voit olla... Taistelussa. Niin, mutta siis... WoWia en ole pelannut, mutta Lotrossa, niin kyllä siellä se niinku sosiaalinen, tai siis sosiaalinen niinku ihmisten kanssa kanssakäyminen, niin kyllä sekin on siinä niinku pienessä roolissa, mutta se on siellä. Joo, kyllä olen samaa mieltä, mutta tässäkin tapauksessa sen tekee käyttäjät periaatteessa itse, että jos on ihminen sitten taas, joka ei halua keskittyä sellaisiin asioihin, niin se on sitten yhtä paljon MMORPG kuin vaikka justiinsa Minecraft tai Battlefield. Tai no itse asiassa niin, unohdetaan se Minecraft sieltä, koska siinä ei edelleenkään voi valita mitään missään millään tavalla, joten se ei ole millään tavalla roolipeli. Ellei siitä itse tee sitä. Kyllä WoWissa just pystyy siis tähän just, että se voi kuitenkin vaikuttaa siihen itse maailmaankin tietyllä tavalla, kun siinä just ne faktionit, jolla on niinku sulla näkyy se statsissa, paljonko ne tykkää susta. Vähän niinkö Fallouteissa oli ja vanhoissa, ei oo uusseja. Mut siis semmosia just niinkö näkyy, että dislike tai tämmönen homma, että jos et ne paljon tehtäviä, ne tykkää susta, jos sä koko ajan vaan niille oot ilkeä, niin nehän hyökkää sun kimppu heti, jos näkee tällaista. Mä en ihan muista, onko se nyt tullut, koska mä ite oon viimeksi Burning Crusade aikaan pelannut, että mä en tiedä millainen menikö se nykyään on, mutta... Niin. Joo, no mut jos, niin mun on justiinsa vähän vaikea alkaa kommentoimaan tätä, koska mä oon ite kokeillut WoWia varmaan joskus 6 vuotta sitten tai jotain. Että... Ite kun teissä päälle 2 vuotta pelasin sitä, että silloin alussa. Joo, että... mut tosiaan niin se mitä mä niinku oon ite ajatellut noista mörpeistä yleensä, niin että tehtäviä harvemmin voi tehdä niin kuin monella tapaa, että se on hyvin lineaarista ja ainoa sitten mitä voi periaatteessa tehdä, niin valita skillit, talentit, mitä lie ja sitten olla tietynlaisessa roolissa taisteluissa. Mutta jos se tosiaan vaikuttaa sitten oikeasti niin kuin tehtäviin jollain tavalla tai ympäristöön. Niin no siinä tietyt tehtävät saa vaan, jos sä oot tietylle faktionille, tai miksi niitä nyt olikaan, niin niille hyvää. Joo. No eikö se sitten ole jo vähän niinku Infamous 2, että sä saat niinku valita hyvän tehtävän taikka pahan ja sä sitä lisää siihen, mihin sä haluat? No, ei, ehkä kyllä MMOissa yleensä on enemmänkin niinku Lotrossa niinku joka tai siis mitä nää nyt on, niinku alueita, niitä on 7, 8, en ole varma. Niin, en mä sitä mä vaan tartuin tavallaan siihen koukkuun. Ei mun mielestä ainakaan toi Infamous ole mikään roolipeli. Joo, ei kukaan ei ole niin tässä väittänytkään, että ollaan sanottu, että se on vaan seikkailupeli 2 viivolla, mitä voi seurata. Mutta tosiaan niin mun mielestäni niin no, verrattuna muihin mörppeihin, niin ainoa oikea tuleva SWTOR Old Republic siis, niin tää tulee olemaan oikeasti roolipeli, koska siinä niinku pystyy vaikuttamaan huomattavasti enemmän. Joo, sitä mä haluaisin vähän sanoa tuossa MMO-peleistä, että yleensä niissä niin paljon ei sitä roolipelisysteemiä niinku tekijöiden puolesta pistetty, kun sen just niin odotetaan, että pelaajat itse hoitaa sen niinku roolipelaamisen, sen ketkä ne haluaa. Mutta jostain Modern Warfarea ajattelee, niin en mä tiedä yhtään, kuka siellä niin kun, siinä pelaa jonkunlaista roolia, että niin kuvittelee olevansa joku sotilas ja muuta tämmöistä, että kyllä se niin kun,
aika vähäistä, jos ollenkaan semmoista noin. Joo. Niin, kyllä sekin on ihan mahdollista, mutta se justiinsa, että ajatellaan Final Fantasyä esimerkiksi roolipelinä, niin kuin hyvin moni ajattelee, niin tässäkin on tietyt hahmot, näillä hahmoilla on tietynlaiset luonteet, ja ainoa mitä oikeastaan voi tehdä, niin antaa erilaiset varusteet, niin kuin joko on maagi tai sitten lähitaistelija, niin tää ei mun mielestä eroa mitenkään näistä nyky-FPSistä, vai mitä? Niin, se on tavallaan, se on vaan, että näissä japanilaisissa se on vaan semmoista vähän hienompaa tai monimutkaisempaa taistelu tietenkin, että se just siinä tulee se, että se on puzzle-peli meininki itteni mielestä, mikä Final Fantasyssä ja näissä, että silleen. Ja munkin mielestä Japski rapettu enemmänkin tommosia, vois sanoa seikkailupelejä, että jotenkin tulee mieleen nää 90-luvun alun tyylin LucasArts ja Sierra ja nää seikkailupelit, että kyllähän niissäkin inventaario ja muuta tämmöstä, että pystyi vaikuttaa keskusteluun ja semmosia, mutta ei niitä silti kukaan pitänyt roolipelejä. Pelattiinhan niissäkin tietenkin roolia, että oli eikä Monkey Islandin ääni. Totta. Ei se tosiaan eroa mitenkään Final Fantasystä. Eli toisin sanoen, jos siellä kuuntelijoissa on joku, joka ajattelee, että se Final Fantasy, se on paras roolipeli koskaan, niin täytyy myös myöntää, että myöskin Indiana Jones and the Fate of Atlantis on roolipeli. Juu, että Modern Warfare tohon WoWiin, niin pystytäänkö sitten sanomaan, että onko toi Call of Duty Classic sitten roolipeli vaiko ei? Että onko tää FPS-genre niinku muuttunut tässä ajan kuluessa? Todellakin on. Siis sillä jos ajattelee, että Doomia ja nykyisiä Battlefieldia ja näitä, niin se on ihan toisenlainen. Tai että se nettipeli on tietenkin nykyään pääasiallinen, että yksinpelit on huonontunut helposti, mutta nettipeli on tavallaan laatu noussut, jos sitä sanoo. Alright. Ollaankohan me nyt tää homma käyty yli ja ympäri ja läpi ja sillä lailla puhki kulutettu pikkuhiljaa? Eiköhän. No, Mikellä on jotain sanottavaa. Niin sitä vaan noista, että roolipelien vaikutukset pelimaailmaan. Niin mitäs Fallout 3, jos ootte pelannut, niin siinähän esimerkiksi koette, jos valitsee niitä eri juttuja, niin siitähän esimerkiksi yksi kaupunki häviää kokonaan. En nyt nekään spoilaa, jos joku ei ole pelannut. Mut varmaan pelanneet tietää. Jep. No siis New Vegasistahan näin siis puhut, niin New Vegashan on niinkö, siis sehän oli kakosen ja ykkösen tekijöitä, niin sehän on sinänsä tavallaan oikea kolmonen ainakin omasta mielestä, koska se on sinänsä Fallout 2, mutta FPS-nä siis, että se ei oo sieltä yläpuolelta kuvattuna, mutta kaikki klassiset jutut sinänsä on tullut melkein takas, paitsi tietenkin taistelu on tosi aikaista. Joissa siinä on tietenkin VAT-systeemi, mutta se on ihan toisenlaista se taistelu kuin vanhoissa, mutta se on muuten ihan samanlainen kuin Fallout 2 vaikkapa. No right, toiset saattaa pitää Fallout 2 parhaana roolipelinä koskaan, mutta mitäs jos kysytään teiltä, ja itseltänikin aion kysyä jossain välissä, mutta Sasuke, Luffy, lempiroolipelisi? No se on se melkein ainoa, mitä on tullut pelattua, eli Elder Scrolls 3. Alright, elikkä Morrowind toisin sanoen. Kyllä. Joo, erittäin nerokas valinta. Onko mitään perusteluja? No, siinä se oli jotenkin niin rikasta se maailma ja olihan siinä hauskaakin ja sitä on tullut pelattua jonkun verran. Sasukella taitaa siellä koira olla taustalla, mutta ei haittaa, siirrytään Rifuun. Mikäs on paras roolipeli? Se on kyllä vähän vaikea sanoa, kun ei oo oikein mitään yhtä, mutta mikähän nyt luultavasti... No saa sanoa montakin, jos haluaa. Että... No sanotaan nyt ainakin toi Pokemon Blue, se oli ensimmäinen mitä mä pelasin ja se on vaan niin, ei siinä oikein mitään huonoa mun mielestä. Ja kuinka moni pitää Pokemonia roolipelinä? Ehdottomasti. Ehdottomasti. Siitä saa valita, millä aloittaa, miten pelaa ja ketä tapaa. Mä ainakin laskin sen niihin taisteluroolipeleihin. Niin aivan totta. Siis sehän on just tommonen klassinen japanilainen tavallaan, että siinäkinhän ei itse hahmoa ei ollenkaan muokata
tälleen, mutta sekin on ajan kanssa vähän lisää tullut näissä, esim. DS:llä on huomattavasti enemmän sen maailman kanssa tavallaan tekemistä kuin jossain Bluessa. Joo, no itse en ole mitään Pokemon-peliä koskaan pelannut, en osaa tuohon sanoa kyllä mitään. Joo, mutta Rifu, jäikö homma kesken vielä? No ei oikeastaan, kyllä se on varmaan se Pokemon Blue, mikä on mun lempiroolipeli. Alright, entäpä Mikke 95? Mulla on niinku ehkä 2 sellaista lempparia, ne kummatkin on aika uusia, eli nää uusin Deus Ex ja varmaan Fallout New Vegas on sellainen, kun sitä on tullut tahkottua aivan älyttömiä määriä. Todella hyvä peli. Joo, alright. Oselot. Oisko Fable? Fable 2. Fable 2 on aika ylhäällä tästä sukupolvesta, vaikka senkinhän, no, miten se nyt laskee, mutta no, kuitenkin. 3 kunnon peli tulee ainakin mieleen, niin no just Fallout 2, niin kuin mainitsit, se on näistä ylhäältä päältä kuvattavista ihan helposti se ykönen, ja siinä hyvät muistot siitä pelistä, kun pentuna Bell. Mut sitten uudemmista, niin sinänsä kyllä, kun alkaa miettiä niin Vovia, vaikka sitä nyt puhut, että miten se nyt on, niin sen kyllä, kun laskee, että siihen niinkö lajiin, niin sitä kuitenkin en mitään muuta peliä on maailmassa pelannut niin paljon kuin sitä, että se ei se huono ole todellakaan. Paitsi mä puhun kylläkin ennen kuin oli yhtään lisäosaa ja BCn ensimmäistä ehkä vuodesta, koska Burning Crusade mä lopetin ihan syystäkin, koska se alkoi huononeen huomattavasti. Mut sitten uudemmista, niin Mass Effect 1, se on ihan helposti, ainakin tästä sukupolvesta se suosikki, että se on just semmonen aika lailla täydellinen paketti, vaikka siinä on hissikohtaukset ja muita paskaa. No, toi on niin idioottimaista raivostuttaa jengi, joka mussutti siitä hissikohtauksesta, että menee nyt hetki ehkä jossain hississä ladata, mutta onko se nyt yhtään sen parempi, että kakkosessa sitten mennään siihen typerään loading screeniin, missä menee ihan sama aika. Kun niissä hisseissä sai kuitenkin kuunnella hienoja radiolähetyksiä ja kavereiden jutustelua, niin joka ikinen, joka valitti niistä hissikohtauksista, niin haistakaa. Ei, tässä on ehkä hieman hermostunut. No mutta mutta voi sanoa, että ei ne mukavia kuitenkaan ollut silleen. Joo, no oli se paljon parempi kuin 2 typerät loading screenit, perhana sentään. Ei siis kenenkään tarvi haistaa mitään, kaiken vihaisen palautteen voi lähettää dempa@gmail.comiin tai sitten palautetta tuonne pelaajaboardcast-topikkiin pelaajalehti.comissa. Mutta niin, moro mopo. No, tää taas lippuu tästä, että mikä lasketaan tähän niin roolipeliksi. Jos nyt tästä ihan alkuun josta lähdetään, niin kyllä se Pokemon Sapphire kautta Ruby taisi olla ainakin itsellä niinku. Sitten se Dobistan ja paras tähän asti pelaavani, täytyy itse reellisesti myöntää. Sitten niin tästä vanhasta kunnon Rudescapeista olette varmaan joskus 2. tai 3. pelanneet. Niin itse sanoisin kyllä, että joskus kun pelasit tätä, niin kun tähän niin yhteisöön pääsee mukaan, niin kyllä tämä voittaa kaikki vovit ja tällaiset, niin että tästä kyllä täytyy myöntää, että tämä kyllä tulee olemaan parempi voivi, koska ilmanen ja suurin piirtein kaikki samat ominaisuudet. Mutta laadustahan sitä voi aina maksaa. No niin, itse en ainakaan silloin maksanut. Minä maksoin. On se ihan tyytyväinen ollut, sain sitä kaikkea lisää siihen. Niin, ja sitten tähän näitä uusimpia, jos nyt katsoo, niin nyt tässä niin viime aikoina tullut, niin ainakin sanoisin, että niin Borderlands, niin siinä ainakin itse olen ihan tyytyväinen ostokseen, joka tein 15 €. Ja, joo, Borderlands on kyllä hyvä peli. Niin, ja sitten niin, tässä nyt tulee jouluksi Deus Exiä, en tiedä oliko maininnut, mutta ainakin tällä hetkellä hype on riittävän korkealla. En rahoja viittinyt suoraan sanottuna laittaa siihen alun perin, mutta... Hetkinen, Deus Ex, no mutta sehän on K18-peli. Miten sitä nytten? Ei kai sentään? Hyi. Ei, kun tossa vanhemmat on takana sitten valvomassa, että ei tule mitään pahoja kohtia.
Joo, hyvä. Täytyy vahtia jo, ettei tule mitään kohtauksia. Eikä sitten katsella niitä meikäläisen videoita siellä YouTubessa, missä tapetaan hirveästi ihmisiä. Ei ole alaikäisille sopivaa materiaalia. Yritän välttää näitä virheklikkauksia täällä. No niin, hyvä homma. Arkkimaagi. Joo, mäkin sanoisin ehkä Morrowind tai Baldur's Gate 2, että jompikumpi tai molemmat syy. No ehkä Morrowindissa jotenkin se itse asiassa maailma tai se niin oli jotenkin niin paljon erilaisempi kuin perus niin sanotusti, mikä se tämmöisissä ropeissa, mitkä sijoittuu niin kuin keskiaikaisen Euroopan tyylisiin tai kopioihin, sanotaanko näin. Ja Baldur's Gate 2, se nyt oli se on yksinkertaisesti niin hemmetin hyvää, niin kuin no, mä en osaa sanoa, se on hemmetin hyvä, sanotaanko näin. Joo, kyllähän se perusfiilis, mikä vaan tuntuu siellä syvällä sisimmällä sydämessä, niin sehän on aina oikeassa. Mutta niin, sitten seuraava Lord Zalor, kerrohan, mikä on paras roolipeli? Mä itse asiassa eilen mietin, mikä olisi niinku ultimaattinen roolipeli. Se olisi Pokemon ilman olioita, vaan sen sijaan olisi Final Fantasy-tyylisesti niinku tällainen niinku ihmisporukka, joita sä saisit kerätä. Sitten jokaisessa pelissä alussa kone arpoisi niinku nämä hahmot sinne maailmaan, että missään pelissä ne ei olisi samat. Sitten jokaisen voisi ottaa omaa ryhmänsä, siinä ryhmässä olisi joku maksimi. Ja sitten, taistelusysteemistä en osaa sanoa, Pokemonin tyylinen ehkä, tai sitten Final Fantasia, jotain tällaista. Mutta mitä näitä nyt on olemassa, niin vaikea sanoa, kun en ole paljon läpi, mutta Final Fantasy 12, joku Pokemon, näissä mennään. Joo, alright. No mutta sitten oma suosikki roolipelini Arkkimaagian mukaillen olisin varmaan aikaisemmin sanonut joskus muinoin Baldur's Gate 2 tai sitten Morrowind. Baldur's Gate 2 tuli aika paljon silloin nuorempana lapsuudessa 10 vuotta sitten pelailtua. Mutta siitä on niin kauan aikaa, että mä en oikein osaa niin kuin sanoa. Siitä on tosiaan lähemmäs varmaan se 10 vuotta viimeksi, kun mä oon pelannut sen pelin läpi, joten se on tosi vaikea sanoa. Tosiaan, pitäisinkö mä sitä enää parhaana roolipelinä? Mulla on pelkästään hyviä muistoja siitä. Se oli tosi kiinnostava maailma, siis Forgotten Realms kiinnostaa vielä nykypäivänäkin ihan perhanasti, mutta mun täytyy ehkä myöntää, että silloin vuonna 2004, kun tämä nyt oli, kun ilmoille saapui Knights of the Old Republic, niin se oli kyllä aivan perkeleen hyvä suoraan sanottuna. Niin kuin kaikille mahdollisille pienemmillekään Star Wars-faneille suurinta herkkua koskaan. Niin kuin sitä ennen toi Tähtien sota-fanitus oli itselläni suhteellisen pienellä asteella jopa, että TIE Fighteri toki tuli silloin penskana pelattua aika reippaasti, Jedi Knightia, Dark Forces, kaiken näköistä mukavaa, mutta KOTOR, niin kyllä se vielä nosti aavistuksen verran enempi kiinnostusta Star Warsiinkin. Ja muistan silloin iloisina yläasteaikoina, kun lintsasin päivät koulusta ja vietin aikani Helsingissä akateemisen kirjakaupan alakerrassa pelikaupassa nimeltä Mikronia. Jo en suosittele tosiaan sit lintsaa hirveästi koulusta, koska mä jäin 9. luokalle tämän takia ja kävin sitten koulussa noin niin kuin kesälläkin. Että se oli hauskaa, mutta tosiaan kaikki päivät lintsasin koulusta. Vietin aikani pelikaupassa nimeltä Mikronia. Siellä oli muutama tietokone, millä sai pelailla pelejä. Siellä tuli ensikosketus myös muuten Deus Exiin silloin joskus julkaisun aikoihin. Ensimmäinen Deus Ex siis. Kaikki, siinä oli perhanasti jengi ihmettelemässä siitä tietokoneella. Mutta aika tapauksessa niin KOTOR
KOTOR kun saapui sinne bokseille testattavaksi, niin joka päivä silleen tuli pelattua mitä 4 tuntia sitä alkua uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Enkä mä vielä tähänkään päivään mennessä ole siihen kyllästynyt, joten jotain siinä täytyy olla kiinnostavaa. Mutta joo, ehkä siinä on mun storini hienoista lintsausajoista ja KOTORista. Ihana yläasteaika. Mutta niin, Morrowind olisi tosiaan, se on varmaan heti 3. 1. siis KOTOR, 2. Baldur's Gate 2, 3. Morrowind. Siitäkin on hyvin monta vuotta aikaa, kun sitä on tullut pelattua. Oblivionia tuli myös pelattua tosiaan, niin kuin viime kästissä mainitsin, niin varmasti yli 100 tuntia, vaikka mä en koskaan sitä päätarinaa päässytkään siinä läpi. Morrowind tuli sentään joskus pelättyä läpi tällä arkkimaagilla. Oli iloisia aikoja nekin. Niin mutta mitäs nyt seuraava osa Elder Scrolls-sarjassa? Skyrim. Olisiko mitään ennakkofiiliksiä Engiltä? Itse odotan kyllä tosi paljon sitä, kun se on niitä lohikäärmeitä. Kun niitä, ne on jotenkin ollut vain sellaisia, että jos peleissä on ollut, niin kiva juttu on ollut. Ja sitten muutenkin vaikuttaa aika hyvältä, kun se on se uudistettu pelimoottori niistä Fallouteista. Ja aika kovat odotukset on kyllä sitä kohtaan. Joo, kyllä itsekin sitä vuoden odotettu ihan helpostikin tällä hetkellä ja ollut alusta asti, että näyttää ihan älyttömän upealta, kun Oblivioni, joka menikin kyllä tässä ihan vasta viimekin läpi, niin siinä on niin paljon vikaa. Siis siinä esimpää on ihan paska. Niin sitten se kyllä nyt, en tietenkään tiedä, onko tässä 5. pää on yhtään hienompi, mutta ainakin se itse pelimekaniikka ja nämä on muuttunut laadukkaammaksi. Ainakin mitä videoita ja ennakkojen mukaan kattonut, että silleen. Joo, eiköhän ole munkin osaltani Game of the Year tämä, että aika kovin on odotettu tätä ja ilmeisesti kun PCkin pystyy pyörittämään ihan hyvin, niin PCllähän tää tulee modien takia hankittua. Ja kyllä modit aina parantaa jonkin verran pelikokemusta, tai jos tulee vain hyviä modeja. Toivottavasti työkalut tulee hyviä, että saadaan hyviä modeja. Joo, no jos itse pikaisesti tässä sanon, niin tosiaan itsekin odotan kyllä kovasti aina tykännyt sarjasta, vaikka nyt en olekaan Arena ja Daggerfallia päässyt muutama minuuttia enempää pelaa. Ja tiedän kyllä, ne ovat nykyään ilmaiseksi ladattavissa, mutta en ole silti jaksanut vaivautua palata niin ikivanhoihin peleihin. Mutta saa nyt nähdä. Tässä on niin hirveästi pelattavaa ja niin vähän aikaa. Se on vähän tällaisella perheellisellä pienehkö ongelma, että ei ole aina kauheasti aikaa pelailla. Mutta niin, arkkimaagi. Joo, perheen mukaan ihan pelaamaan. Niin itsekin olisin vaan sanonut sitä, että ihan sama juttu, että kieliposkessa odotellaan Skyrimiä tässä näin pari viikkoa enää jäljellä, että täytyy kestää. Tuosta Skyrimistä ainakin itse sanoa, että ei ole yhtään tuo hype iskenyt, että en luultavasti edes tule kokeilemaan koko peliä ennen. Niin, no sä oot vaan pelaamassa BAFA 3 sitten. No, muun muassa ja Deus Exi, jos sellainen siis tulee. Itellä varmaan kanssa ei Oblivionia, kuten viime kästissä kerroin, niin pelasin pari tuntia, en osannut, olen huono. Ja sitten kun tietää vielä, että sitä ei koskaan sitten tulisi kumminkaan pelattua läpi, niin kyllä se joskus sitten sen 10-vuotiseditioni tulee ostettua, tai mikä Game of the Year sieltä on tulossakaan sitten 1-2 sisällä, niin se ehkä sitten kaikki ne DLC-neen parilla kympillä ihan vaan, että voin sanoa, että omistan kyseisen pelin, mutta ei kovin paljon odotuksia ole. Hieno peli siitä tulee, mutta ei minulle, ei. Eihän siellä pääseminen siihen vaikuta, kun on se niin massiivinen ja on siellä muutakin tekemistä kuin se juo, niin. Joo, mutta siis se jää sitten kuitenkin siihen, jos sitä niinku rupeaa pelaamaan, niin kyllä se pitää pelata sitten läpikin, että tai no, riippuu, mutta
No Morrowindissä en oo koskenutkaan siihen juoneen. Anna sitä vähän se ehkä se alkujuttu vaan tehty, mutta en oo muuten koskenut. Niin no siis sehän just on ongelma, että Morrowindissä ja Oblivionissa taisi aina ollut Bethesdan peleissä ylipäätään, että pääjuoni on ihan paska, niinku Fallout 3:ssakin siis se on ihan unohdettava. Mut sitten, sitähän nyt toivotaankin. Itellä ainakin se on se päätoivomus, että se tässä 5:ssa nyt olisi edes mielenkiintoinen ja se olisi semmoinen, että sitä haluaisi pelata. Mutta ennakkoissa ainakin vähän annettu semmoista kuvaa, että se taas menee silleen, että ennemmin sitä kokkailee ja luolissa käy, tai mitä muuta vaan tekeekään, että ei sitä pääjuonta tule pahemmin pelailtua sitten. Joo, hyvä homma. Mutta alkaiskohan tää podcast olla sit pikkuhiljaa purkissa, mitäs sanot? Purkissa ja pakattu. Alright, otetaan sitten viimeisiä sanoja, jos joku haluaa heittää jotain legendaarista taajuuksille. Niin, no, jos mä nyt tässä jossain pikkuisessa järjestyksessä kyselen viimeisiä sanoja, niin Rifu, mitä? Onko mitään? Mitään sanottavaa? Haloo? DigiExpossa tavataan. Eiköhän näillä mennä. Joo, homma. Alright. Mitäs Mikki? Aika lailla sama kuin tuo Rifulla, että sit se on DigiExpossa. Ei oikein muuta tuu mieleen. Joo. Sasuke, sano jotain jännää. Ei oo mitään jännää, mutta ei ainakaan DigiExpossa tavata. En oo sinne tulossa, kun Teneriffalle menen, että... Niin, no se onkin sitten... Se onkin paha, ihan hirveästi paha. pahempi vaihtoehto. No sieltä voi nauraa teille. Niin. Meille täällä kylmässä Pohjolassa. Saadaanpa edes ilmasta krääs. Jos sitäkään. Mitäs Moromopo? Löytyykö Itse ainakin mitään suosittelen, jännää? että pikkupoikaa, niin alkaa ostako sitten HK-sinistä ja syökö sitä raakana. Itse asiassa sain vatsan sekaisin tuossa torstaina ja siitä lähtien tuli ihan vittumainen olo. Suoraan sanottuna. Mitä? Raaka HK on sininen. Se on ihan perhana hyvää. Ketsuppia vähän siihen. Ei ollut ketsuppia, oli 10 pakkasta kyllä sitä hetkellä. Se on kylmänä kaljankaa huippua. Ei ollut kaljakaan. Joo. No Oselot, sanohan. No DigiExpolla mua ei ainakaan näe, kun Oulusta vähän liian pitkä matka ja ei kiinnostakaan, mutta MGS HD Collection tulee vasta ensi vuoden keväänä, että voi että muuta ei tähän voi sanoa, että No right. Pääsenpähän piippailemaan. Yritetään pitää siistinä kieli. Hyi, ei. Oselot. Noniin, Arkkimaagi, onko mitään sanottavaa? Jotain viisata sanoja sanoa sitten vai? Ei tässä tarvii mitään viisasta sanoa. Sano vaan pari sanaa, että terve vaan vaikka. Lapset, pysykää koulussa. No niin, hyvä. Lord Zalor. Älkää vihaatko, kun otan teidän kaikki tavarat lavaa edessä DigiExpoilla. Että... Komppaan. Mä tuun sun mukaan. Joo, no hyvä homma. Mä haluaisin itse sanoa pari asiaa, eli ensinnäkin Grand Theft Auto 4 monin peli on parasta shittiä koskaan. Se on ihan helvetin hauskaa. Lisätkää mut kaveriksi Brian Warrior ja tulkaa PC:llä pelailemaan. Siellä pelaillaan. Tässä sunnuntain jälkeen olen 2 tuntia onnistunut sitä pelaamaan, ja sehän on hauskaa. Ja sitten tosiaan kaikki palaute sun muu jännä asia voi kirjoittaa tonne Pelaaja Boardcast-ketjuun. Ai niin. Lord Zalor nytten kuuluu näpytystä taas. Sorry. Niin, kaiken palautteen voi kirjoittaa sinne. Rekisteröitykää pelaajalehti.comiin, jos ette ole niin jo tehneet, ja tilatkaa vaikka Pelaajalehti. Tässä on vielä sellainen, että niin, mikäli kukaan muistaa, niin ainakin Battlefieldin puolella ollaan tehty jo Playboard Finland Platooni, eli paikallinen klaani, liittykää sinne. Noniin, hyvä. Siinä oli PBF-hehkutuksia. Ja jos tosiaan ihmisiä, jotka on kiinnostuneita liittymään podcast-nauhoituksiin, niin samaiseen ketjuun sitten Pelaaja Boardcast, vaan sinne ilmoitusta. Ja tosiaan, koska mä en välttämättä aina halua tai jaksa olla täällä herra puhemiehenä, niin saa tosiaan vetää ihan omiakin jaksoja. Että mä aina panikoin näitä typeriä, no ei nyt typeriä sentään, anteeksi. Panikoin aina, kun pitää aloitella tätä näin, ja sit mietin pääni puhki, että mitä sitä nyt sanoo. Joten jos on halukkaita
puhemieshommiin, niin ilmoitusta sittenkin vaan. Niin tehkää jotain jännää. Tai eipä tässä muuta. Kiitoksia kuuntelijoille. Tämä on hämmästyttävän paljon saanut kiinnostuneita. Jopa toimituksessa. Jep. Se on moro.